Onks nyt kannattaa lähteä? Ei. Pitääks odottaa pimeämpää? Ei vielä. Niin. Onks yhteislähtevä? On. Ai ihan monelta. 20-30. No voi hemmetti. 20 minuuttia. Kyllä kannattaa siihen odottaa. Siin tulee muuten, se on ihan elämyskontti se. Meinaat se? On. Eiks se on mukavampi eksy yksinä tonne? Ei kyllä se. Siinä pystyy myös eksymään. Pikkusen kun jää letkasta ja sit miettii, että missä polulla me on. Mikä risti. Tää letka ei välttämättä. Ei, mutta on tehty jo kolme. Eikö se ole silloin letka? Niin kaikki on eri radalla vielä. Kolme yhtä. Niin. Joo, se vaan kuule vielä vähän. No, tää kuulee letka. Näistä tulee kolme A-radalla. Mut kaikki menee A-radalla varmaankin. Me emme varmaan peile, jos me ei, sekin on varmaan jo liikaa tälle ensikertalaiselle. Sulla on kuitenkin pitkä yöaika. Eikö poika on yksinään kotona, niin pitää lähteä laittaa se nukkumaan. Mie noita ei mene pitkään. Me on joskus kokeillut tuota ennenkin, että nyt ei ole kuin vartti aikaa, että nyt nopeasti vaan. Se onnistuu yleensä. Niin, että lähtee töihin heti. Niin. Että siirre iltavuoro. Nyt on vähän näkis vielä. Loppuu sit pimeä, niin sit aatakin lähtee ennenkin. Kyllä minä varmaan lähden, minun pitää nimittäin kerätä poika, pitää saada nukkumaan ajoista, niin minä varmaan kyllä lähden jo menemään. Kyllä tästä kerkee pimeitä tulla. Onko sulla avaimet jossain paikka vai? Onko tämä hyvä paikka tää? Joo, tuo on hyvä paikka. B-rata. Emettiä vaan. Ai niin joo. Thanks. Onks mitään vinkkejä, kun pimeä tulee, kun en oo koskaan aikaisemmin ollut, niin mitä siinä kannattaa? Ainoa, mikä on se paras vinkki, että kun lähtee tietenkin polkuun juoksemaan, katsoa kompassit, se menee oikeaan suuntaan. Niin, ettei ole oikeita polkuja. Tuossa ei kyllä hirveästi tuossa polkuun näyttänyt olevan tuossa radalla. Ai niin, pitäisikö se kartta muuten ottaa? Se nyt tämä helpottaa huomattavasti. Täysiä vaan. Täysiä vaan. No, kyllä se kääntyy sulta pikitietä takaa. Vyötäröön myötä veessä, niin tiedät, et ole optimireitin. Niin, sit jos rupeaa venäjäkielistä puhetta, niin sit on joko rajalla tai kylpylässä varmaankin. Sitäkään ei tiedä vielä ihan varmasti, kummassa sit. Lähtö on vissi tuo.
tultu. Jaha. Mihin sitä sitten eksytään? Se mennä kuitenkin polkuja pitkin tästä. Ai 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 ai. Vähän kiertää, mutta ei se mitään. Kohta tulee pimeätä. Thank you.
on kohta rannassa. No se onkin aika vähän rantaa. Joku ei tykkä meni suu. Täällä on kyllä jo kovin hyvä tää homma. Ei riitä tehoa. Ei edes mitään jakaa, että alkaa olla niemään.
tässä lasipuoliin huolosta. En oo nähä mitään. Suunta ois tuo. Täällä on pienellä kentällä. Siitä paluulla. Siitä on kyllä niin huus. Ei hemmetti. Enää ole. Kivikkaista on. Sun tuko ei ole. No niin. Nyt pitää ruveta jossain kiilomaan. Se matka kulettu. Tää rupee lähtee alaspäin. Se ei ole mitään. Niin huolos. Parempi ilma. Nyt se kartta ei kyllä alkaa. Ei nyt. Nyt meni liikaa. Pitkä. Tässä tää linja. Se on tuo kivi, niin se lähtee tätä. Ja
Joo. Oi perjantai! Nyt mä olisin kaatua. Tää on 44. On se. Sitten nelonen. No siitä olis kyllä hyvä tässä. Karttalukes, kun ei näe mitään. Tuonne pitäis lähteä. Ei ole mitään, minkä mukaan vois mennä. Asit pitäis saada oikein. Polkua. Ei mikään minulle satu. Yli pitää mennä. Siinä. Ilmi on tossa. Itse asiassa tossa risteyksessä. Koita löytää ton pienen polun tuota. Vähän riskaa peli. Kantis mennä kyllä. Toista kautta on se kiertävä. Otetaan vähän riskiä taas. Mukavampi eksy. Tässä mä tässä jo aika pimeä juos. Siinä meni joku polku. Kopista suolta. Kaksi, viisi, kasi. Mitähän se meinaa? Nyt just tuntuu, että me ei olla ole siis. Tää pitäis olla polku. Aika vaikea löytää varmaan. Sen verran pimeä. Nyt tässä menee tämmönen linja. Eli minä olen tuolla jo. Eli heitti ihan suunnasta. Ei se mitään nyt seurataan tätä. Tää pitäisi tulla itse asiassa polulle ja se on siellä. Tästä löytää sieltä. Tuossa tuo järvi. Tässä menee polku. Tässä lähtee vasemmalle. Polku vai menikö se tuolla jo? Tuo kiiltää joku.
Eikä se ole kuin mitään. Tää taitaa olla se polku kiinni. Noni. Nyt me tossa. Onks tullut kumparilla mitä aina. Tuolla. Kun löytyikin. Sitten on pitkä. Voi herran jästä. Nyt parempi mennä tuolla puulla. Sitten vielä oikealle. Sitten katsotaan mihin tullaan. Sitten oikealle. Sitten seuraavan ristyksessä zoomataan mihin sitten lähdetään. Sen verran pysähtyvät. Laittaisin ne lasit tuonne johonkin taskuun. Koittaisi nyt saa enää tuonne taskuun. Että me hävitä näitä. No niin. Seuraa nyt kävet. No niin, mikäs ristys nyt? No niin, ilmeisesti tuossa ristys. Pitääkö tätä polkua vielä jatkaa? No nyt taloa. Joo. Tulee isompi polku vastaan. Juoksemme sinne sen. Hirveitä kyytiä. Kuntoa riittää. Näitä mennään. Tuonne talojen luokse. Pääs kääntyy oikealle. Vasempaa. Nyt toinen oikea.
kuin bulldogi kohti impus. Sitten. Tässä pitäisi mennä ilmeisesti polku. Suoraan. Sitä seurataan nyt vasempaa. Eksin suunnista vasta. Minulla on ihan surkea. Minulla on niin surkea. Ei minä mitään. Tuo juosko. On niin vähän maamerkkejä, mitä seurataan. Täällä on kompassi. Kas. Tule maahan sulle teksy. Näin polkuja kun ei tiedä. Mikä on mikäkin. Vaan jatketaan tätä. Se on varistaaks. Thank you.
Ei näy. Tarkoittaa varmaan sitä. Ei välttämättä olla oikea polulauta. Täällä on koiria. Vapaan. Nyt on kallio. Joo, itse asiassa. Täällä on. Jos mä nyt oikein tulkitsen, niin tuolla. Siellä on joku valo näkyy. Ei näe kuin valoa kohti. Löysit? En. Tässä tällä puolella. No tossa tää kallio. On se sitten kun ei näe. Eikö se ole vähän tonne takaisinpäin? Eikö se ole? Se on pikkasen ennen tätä kallia. Niin se on tossa oikein. Joo. Niin, ei laseja voinut, kun meni niin huuruun, niin me ei voi ottaa lasit pois, niin ei näe. Se pitäis olla niinku tossa jossain. Tossakin yhteen. Joo, jossain tässä pusikossa. Miks nää? Aika hyviä pieniä. Ei näy se heijasti edes missä. Tässä on jo polku taas. Ja tää on niinku pohjoiseen menevä polku. Mikä menee pohjoiseen? Tuo. Nyt tää taas menee. Löysit sen. Mitä? Onko se siellä? Pirhana hyvin piilotettu. Mitä? Löysin. Löysin mies. Onks tää nyt se polku? On, tää on se polku. Tykään näistä. Niin. Pimeet. Ei, en mä tiedä mihin tää menee. Sitä ei mene. Ei, täällä on joku jyrkäinen. Suunta paistaa kyllä ihan eksyksissä nyt. Nyt tuolta. Varmaankin tuo polku. Varmaankin aika paljon näitä varmaankin. Mitä hajuka. Se on risteystä.
tässä kääntyy oikein. Eikö hetki? Ei mun sinne. Eikö niin siellä? Vittu meni, se lähti jo kasille. Nyt meni siellä pankko. Mulla on ihan väärin rastilla oli menossa. Niin on kyllä yhtään varma missä meni. Heijasti läpi. Tossa, suoraan edes. Ai sori. Sattuko? Ei. Hittu, kun tuossa en huomannut, oli kivi ja tuli sieltä lähe. Ei saanut pysähtyä. Tuliks puujalka? Ei. Hittu, ihan suoraan päin. Vielä sinne taloon. Vielä mitäkin. Kohan ne nyt loppuis. Nyt on vielä taloon.
ja huono valo. Osunut vielä. Ja on nyt liian aikaisessa. Pitää mennä vielä syvemmin tonne. Ja liian aikaisin rupesin tästä etsistä. Me ollaan vasta tossa ekaa taloa kohdilla. Se on vielä sinne päin. Ja... No kyllä niin. Jarkat. Se pitäis kuitenkin tulla vähän niinku aukeen. Tää on vähän helpompaa metsää missä on. Nyt jos menee, ei mene vieläkään semmoista linjaa. Nyt on aukeen. Ei arpa tässä kalleen vaan. Täältä on kyllä aika vaikea mitä löytää. Emme mennä kohti jo yli. Siellähän se on. Se näyttää niinku kartassa, että siinä olisi tuollaista valkoista mettää, että olisi helppo kulkusta. Ei tää kyllä näytä se. Onko se jo maalla? Varatko maalla? Murella jätti. Ai saa. Nyt on naama verinä. Mitäs polku tullut? Onko sä oot maaliin menossa? No, ei lähde nyt hemmet. Ehjänä ja hengissä. Vittu kai. Voi nyt pitää laseja, kun meni huuruun. Niin oli vähän ryteikköä lopussa. Kyllä me vissiin löysi kaikki.
Teltta on hävinnyt. Mä rupesin katsoa, onko meillä niin pyörryksissä. Voi näyttää telttaa. Menikö läpi? Hyväksytty. Yes. 45 minuuttia. Mihin sitten avaimet laitat? On täällä. Lamppu pitäisi olla parempi, ei tällaisen rimpulaa. Eli nää. Joo, kiitos. Oho. Läpi meni kuitenkin. Nuoriso oli keskeyttänyt, hermostunut ilmeisesti. Katsotaan, monentena ollaan tuloksissa. Oliko pyörittyä? No, vähemmän kuin mitä minä oletin. Että oli vähän semmoista jossain, mutta siis luulin, että paljon vielä vaikeaa. Mutta tämä lamppu on ihan rimpulla, ei tämä minulla ainakin riitti. Minulla on niin huono näköä, että minä voin ottaa lasit pois. Niin. Kun meillä on siis vahvistavat lasit, niin että melkein toisen rastin jälkeen, kun ei enää nähnyt, meni niin huuru. Niin. Niin sitten ei oikein, kun tämä valo on niin huono, niin ei oikein nähnyt kyllä hirveän hyvin, mutta yllättävää. Me ajattelin, että se olisi ollut hankalampaa. Joo. Tämä on hauskaa puhua. Niin. Ei näy netissä ajat. Olette yhdistänyt sen rastilippuun. Siinä oli paljon kovempi aika, kun sinähän lähdit paljon minun jälkeen. Perhän, missä sinä olet mennyt ohi myös? Sitten asti edetään rastilta. Eikö sinulla ole eri rata? Niin, kato, mulla on C-rata. No minä jo ajattelin, että missä ihmeessä sinä menit minusta ohi. Ei, mulla on C-rata. Niin kuin minä tapasin sinut tuolla. Ei ollutko. Eikö tuossa me oltiin? Ei. Tuossa rastillakin oltiin yhtä aikaa. Oltiinko? Oltiin. Niin tässä myö, tätä myö etiin. Niin ja tätä. Joo, tossa oli eka kerran, joo, kyllä. Joo, kato, minä ajattelin, että miten hemmetti se nopee se oot, että sinä olet vetänyt ohi jossain. Joo, minä ajattelin, että perheessä sinä olet juossut kovaa. Minä ajattelin, että minne. Minä ajattelin, että omasta mielestä meni ihan ok vauhti, että ei niin silleen hidastellut eikä löettinyt. Minä ajattelin, että täytyy vetää kyllä todella kovaa, että sinä olet mennyt tuossa vaiheessa ohi. Toimii. Miten minulla ei päivät? Se on se yö. Yö, minulla on yö. Joo. Siinä on minuutin viikossa. Rautio Pekka on nyt tullut maaliin. Oot se siellä? Joo. Se näkyy. Nopeasti tämä, niin se, siinä on tuossa rastilipussa pitkä viive. Joo, se päivittää vähän hitaasti. Siinä menee aikaa. Yleensä se tulee saman tien. Rastilipussa se huono homma, että jos tuossa tekee jotain korjauksia, niin täytyy aina lähettää uudestaan. Se ei korjaa automaattisesti. No nyt on. Me ei ole muita. Lähtis perälle kukaan muu? Oli tuo Essi, se lähti siihen yhteislähdöön. Pitää verrata varmaan niihin päiväaikoihin, eikö ne ole samat radat? On samat radat. Katso, mitä ne on vetänyt siellä. Joo. Onko se kanssa sobe? Joo, samat tuo. Ihan mat. Joo, ihan ne on vetänyt 3.8, 3.3. Joo, päivässä aikaa. Tuossa pystyy kuitenkin polkuja vetämään aika hyvin. Me olisi päivää, jos ollut viiden. Nekin ei varmaan valinnan nyt, että sinne rasti osuu ihan nappiin. Mistä me perin tämän kautta? Joka meveli täältä. Niin, ympäri kautta, sieltä. Niin, ympäri kannattaa. Suoraan rasti näkyy aika kaukaa. Niin. Siis menikö ne kaikki, eikö kun hetki, miksi näyttää, että lähti jotain 7 B-radalla? Eikö tää päivä, ei se päivä, eikö se nyt ei päivä? Se yhteislähtöporukan kanssa me oli kolmessa yhtään. No nyt. Tähän nyt tuli yhtään, nyt tultiin eri suunnasta tuohon. Joo. Siinä oli... Kuinka paljon ne lähti minun perään? Paljon siinä oli? Korhosia. Olisi varmaan 10. Se oli, onko se yksi nuori korhonen, mikä keskeytti käveli tuossa? No, se vissiin keskeytti. Se on tuo Matias. Joo. Eikö niin ole jonkin jo? Joo. Se vissiin keskeytti. Pitää harjoitella nyt, jos sit alueemmasta olisi kisoihin lähtisi. Niin. Onko jotkut yökisat olemassa? Joo, se on 13. On, 13 päivää. Missä ne on? Tuolla Lappeen koululla, se... Sammonlahdessa siellä takana. Siellä 13. päivä syyskuuta. Perjantai. Irmas pitäisi olla. Ja... On se jo auki Irmas. Miepäs laitakin tänne näin. Yöras. Se on vielä kutoskupin osakilpailu samalla.
Nyt kun meillä on lisenssikin, niin kilpailulisenssi voisi lähteäkin. Joo. 13 päivä. 13 päivä. Kertoo. Ei perra. Eikö saat, mihin saatan ollakin täällä Suomessa, joo. Joo, me onkin luultavasti sillä täällä vielä. Tilaat vähän paremman valon. Joo, ei siis. Tänne tasoitusta. Mutta... Tää on kyllä... siis minulla on semmonen tosi kallis, hyvä. Niin. Me on yhden kerran käyttänyt sitä. Kato, ja tota niin, se on 2 vuotta seissyt, niin ei enää ladannut akku. Me on hädäpäissään lähteä K-rautaa ostamaan. Tää oli kaikista tehokkaan lampu, mitä me löysin K-raudasta nyt tähän. Minkäs merkkinen se on? Se on se Lens. Tää sama merkki, tää Lens. Mikä... LED-lenssi. Mutta siinä on iso akku ja 2 semmoista valoa ja niistä saa hyvin säädettyä. Eli se on noin 200-300 euroa. Tää pikkulampukin on. Se on piru hyvällä. Me käytetty noita Rossia, kun ajettu yöllä, niin käytettiin sitä. Mutta kun se on kerran käytetty 2 vuotta sitten. Niin. Sitten se on seisonut, niin se ei enää lähtenyt sataamaan. Mulla on tää varalampu tällainen pieni. Se on pelkkä varalampu, parempi kuin tää. Niin, no täällä pystyy suunnistamaan ihan hyvää. Joo. Hyvin. Joo, siis kunnolla valoa kyllä pitää hommata. Täällä pystyy ihan hyvin suunnistamaan. Joo, tuossa alkuun meni vielä, mutta aika nopeasti, siis sanotaan 2 rastia meni, mutta sitten se rupesi niinku menee nipimeksi, ei tästä niinku. Sitten kun meillä meni lasit huuruun, niin sitten kun oli lasit huurussa ja lamppu huomioon, niin pakko oli ottaa lasit pois. En nähnyt mitään. Joo. Se on ihan kiva itse asiassa. Mä ajattelin, että se olisi ollut vielä hankalampi, mutta tietysti tuo rataa. Tietysti vaikuttaa, että kuinka vaikea ratakin oli, tietysti sekin vaikuttaa, mutta et, oli kyllä ihan minun mielestä sopiva rata. Et vähän oli semmoista etsimistä, mutta ei kuitenkaan semmoinen tämmöisellä aloittelijalle niin liian vaikea olla. Tai vielä tuon D-radaan, niin sitten jos tulee ihan semmoinen, kuka ei ole ikinä yhtään niin, suustanut. Niin, on niin polun lähellä. Niin. Joo. Siitä ei kyllä pitkälti pääse. Pitää kyllä yrittää lähteä sen kisoihin hortoilemaan, niin saa vähän siitä lisää kokemusta. Siinä lähellä asutusta, siinä on paljon polkuja. Et tuota... Niin. Se on taas sellainen... Onko se tuota, se koulu, mikä on siellä... Se uusi koulu, mikä on siellä tuolla... Niin, missä oli jollakin kanssa yökuppi. On yökuppi ollut niin. Siellä, mikä on just siellä tuota, Skinnerlaan takana. Joo, joo. Kyllä, kyllä. Joo, siellähän... Niin siinä on vaan... Sitä pusikkoa oli siinä lähellä, mutta siellähän oli hyvä maasto. Siellä on siis siellä vähän pidemmällä. Kato, nytkin on lähtöpaikka on melkein 2 kilometriä. Joo, joo. Sitten. Eli ne vie ne sinne. Vie sinne tuota. Rinteen luokse sitten. Sinne. Joo. Joo, joo. Joo. Siinä oli siinä lähellä pitää. Onks mitään muita kisoja vielä tässä syksyllä, mihin vois niinku ihan vaikka normikisoja? No, se on se kutosteekappi pyöri. Kutosteekappi rupeaa. Mikäs se on? No se on tällainen yösuunnistuskappi. Missä se on niinku no, tässä? No se on tässä lähellä. Joka seura järjestää, Luumekin järjestää. Löytyykö se sieltä Irma-palvelusta? Mie just on, ei oo. Mie on tekemässä se kutoskupin sivut tulee nyt ihan kohta tuolta. Joutsenon Kullervon sivuille. Eli sieltä löytyy. Milloin me löysät? No, minä laitoin sen alustavan vaikka huomenna sinne sen raakaversion, jossa nämä päivämäärät on. Okei, okay. No itto, hyvä. Kun nämä alkaa loppua, nämä iltarastitkin pikkuhiljaa, niin... Se on ihan kiva, kun se on tällainen yhteislähtöinen ja tota... Niin, ja siinä on porukkaa. Siellä on porukkaa paljon ja sitten siellä on, ne on lyhyitä ratoja kuitenkin. Joo. Voiko sinne, tarvitsiko sinulla lisenssi, onko se semmoinen? Ei tarvitse, ihan harrastelija suunnistaja voi tulla. Se on ihan joo. Onko siellä niin helppo rata, että semmoiset aloittelijatkin voi tulla? No siellä on tuota... Kun siellä on sellaisia sarjoja kuin urhot, eli ne on nämä kaikkein kovimmat. Sitten on papat, yli 40, onko 45-vuotiaita niin, vanhemmat? Ne, no mehän on pappa ja mehän sitten pappoihin pääsee. No se on sellainen, sanotaan niin kuin P-rata normaalisti, niin se on sitä tasoa. Joo. Ja sitten on, sit on tuota, armit, ja sitten on mammat, ja sitten on vaarit ja junnut. Okei, eli löytyy. Ei ole periaatteessa mitään väliä, siinä voisi lähteä vaikka junnuradalle, niin silloin on mitään väliä. Niinku, se ilmoittautumisjärjestelmä kautta, kun ilmoittautuu, niin tietävät sitten varata sen karttoja. Kyllä, okei. Okay. Siellä voi mennä mihin, siellä on sitten tuota, ihan mille radalle vaan, mutta tuota, niin. Pistetä saa sitten. Pikkusen tuota... saattaa joku mulkoille katsoa, jos ilmoittaudut sinne vaarit. Ei, minä mietin, että se likkakaveri saisi mukaan kanssa, koska se on vasta aloittanut. Sitten on, tuota, siinä on 5 osakilpailuja, ja sitten lasketaan tuota, parhaiten, kuka on saanut pisteitä, niin sitten se saa kiertopalkinnon, ja sitten siellä on arvontapalkintoja. Tuota, joo. Siellä on ihan hyviä palkintoja. No, pääsee jotain tekemään. Se on ihan hauska tämä yökuppi. Sitten kun tämä yökuppi loppuu, niin sitten mahdollisesti ruvetaan tekemään vielä tuota, niin, sellaista sprinttikuppi. Sellaista, se on sellaisia niin kuin sprinttiyösuunnistussa kanssa. Tuota. No, se on ihan se on tällainen 2 miehen joukkueella esimerkiksi. Aijaa! Tuota, siellä on kummallakin on esimerkiksi 3 lyhyttä osuutta, jotka saattaa olla kilometrin pituisia. Joo, joo. No hitto. No, sitten niitä niin pidetään hieman. Niin kauan kuin tuota, niitä kauan kuin lunta tulee. Liikaa. Tai sitten joo. Vaikka olisi luntakin, niin pidetään sitten. Sukset mukaan. Sitten kun on lunta liikaa. Niin, joo. Niin sitten okay. On lunta liikaa. Niin. Hyvä. Nyt pitää lähteä poika laittaa nukkuun. Kiitoksia, hyvä oli. Moikka. Moikka.